Tervetuloa jälleen kerran taas Sipan jatkepaille. Tällä kertaa jatketaan tämä MPS-2 turbokoneen kasausta, siitä me viimeksi jäätiin. Eli pumppuhan sinne pitäisi viritellä paikalleen. Sitä pyörittää tämä pieni tuplaratas kampuralla. Varmistetaan, että pinnat on puhtaat. Niin, ja tämähän kannattaisi laittaa paikalle ilman ketjupyörää ja pultata se kiinni myöhemmin, niin ei tarvitsisi kikkailla tämän ketjun kanssa. Mutta ei nyt näin päin, koska olin laiska ja en jaksanut irrottaa tätä pulttia. Ja muistetaan öljytä näidenkin pulttien kierteet. Öljypumppupulttien momentti on 23 newtonia. Tänne väliin ei tule mitään tiivistettä eikä tiivisteliimaa. Seuraavaksi paikalleen pistetään loiskelevy. Ja kiristetään ensin nuo pultit. Näidenkin momentti on sama 23. Ja viimeisenä tää pieni mutteri vain. Noin. Seuraavaksi pistän kampuran päätystepä paikalleen. Se on vähän tympeä homma, koska tämä moottoripukki on tiellä, mutta pitäisi siis nähdäminen onnistua tuonne paikalleen. Uusi stepa on asennettu paikalleen ja hieman öljytty. Ja jälkeen voidaan pistää uusi tiiviste tänne takakopan päälle. Kumminhan päin tämä nyt meni paikalleen. Vissiin näin päin. Varotaan hajottamasta tuota stefaa. No ja sitten se tymppee vai eli ähellitään pultit paikalleen. Sitten pistetään jakoketjun ohjurit ja itse jakoketjun hollille. Nämä ovat vanhat käytetyt ohjurit, mutta näissä ei näy juuri minkäännäköistä kulumaa, joten ne voidaan käyttää uudelleen. Kumminhan päin tämä menee. Voi vittu. En muista. Tämä menee ainakin näin. No ainakaan näin päin, koska saattaa ketjua. Eli näin päin on oikein. Noin. Ja
ketju siihen hollille. No, käytetäänpä vielä tämä pois. Tämä reuna näyttää niin hapettuneelta, että pistän sinne ihan pikkusen tiivisteliimaa auttamaan tiivistämisessä. Tämä olisi sitten paljon helpompaa, jos kone olisi oikeinpäin, niin pysyisi nuo tiivisteetkin paikoillaan itsestään. Ja kriistellään. Noin. Se on se kiila. Kuningaspuutin kiristykseen taas tämä kikka, eli metrin varren päähän 41 kiloa painoa. No niin, se on aika lailla siinä. Laitetaanpa sitten vaikka damperi. Ja kiristys 22 Newtonin momenttiin tämän jälkeen. Pienet tiivistellään. Tuossa vähän öljyä. Onko nää? Tuonne ura on, jos tähän pistetään tiivisteliimaa, niin tuolta ulosta valuu öljyä pihalle. Tuonne päin. Nyt menee varmaan. Eikä niinkö mulle kun venttiilikopan tiivistettä laitan, että miten tämä ei passaa. Ja sitten, että vittu tässä on vanoksen paikka saatana. Mä tänään motonetissä noin väärän tiivistä. Onko E3 saanut vanoksen? On! Sitä on ihan lyhyen aikaa saanut. Haettaako tuo tuon niin tuo? Ootko varma? Oho. Vesipumpun tiivisteessä laitan hieman vaseliinia, että se menee kevyesti paikalleen. Ilman mitään liukaistetta ei sekään tahdo upota reikäänsä suosiolle. Sori taas näistä pikkuorava äänistä, mutta mitään ihmeellistä ei tässä juteltu.
Kuuva. Käällä nyt kävi siellä. En tiedä, mehän katsotaan. Mun takapuolelta tuo. Meni muuten alapuolelta. Se kuuluu sitten siltä, että sillä kävi kipiä. Ei saatana. Tuo on mukavaa. Miten kävi? Kippasi se, kun se oli saatana puoli kippua sitä jarrunestettä, niin kippasi sinne takapenkille. Ei saatana. Ei vittu ihan oikeasti. Joo. Eikö se ole aika myrkkyä se vitun jarrunestettä? Joo. Niin onko mitään sitä imetysjuttua No teillä? kyllä se on jo imeytynyt sinne. Mutta laittaa ja painaa se mitä on. Eikä vissi nyt ei kannata istua takapenkillä elää siinä autossa. Ei mä Kun osa meni kuitenkin noin esimerkiksi mies oli mahtoon. Mut lähä on helppo pestä, niin. No, miten tämä on näin hankalaa? Ihan varmaan siksi, että väännän kiristintä väärästä kohdasta. Nyt se alkaa sieltä. Mitä, Petri? Täällä sanoo. Joo, käydästi. Nyt kun nämä ekasässäkät ollut, niin vaihtaa sen kansipahan. Niin, Pimmerparton jälkeen. Tai eikö Pimmer partyille vai? Ai ja, jos se säilyy ehjänä nuo, niin mä vaihtaisin vasta Pimmerparton jälkeen, koska sitten ei ole oikein mitään niin tapahtumaa tälle kesälle. Näinkin mä oon sinne saanut vähän enemmän jermua. Niin. Niin, tai tosiaan, että vaihtaa se partojen jälkeen ja sitten syksy ikässä särkee tuo ahtimen lopuksi. Niin. Ja sitten vaihtaa talvella oikein. Jos se nyt pelaa tuolla virityksellä. Taikko se, eikö se vääntövarre ja 22 lenkki siihen? Tarviko jatkopätkää vai? Eikö ota se vääntövarre vai mikä se on se? Tämä. Niin. 22 hylsy. Hylsy oli tarkoitus sanoa. Toiseen päähän. Ei vielä tarvitse pitämään. Ei tarvitse pitää vielä. Kuunnellaan vaan harjoittelee. Nämä ne on kyllä yksi paska. Joo. Mulla taisi olla uudet letkut. Mä vähän veikkaan, että se vaan tikkuu satana läpikin tästä jo. En mä tiedä miksi se. Vaikka mitä tekee, niin tulee se vitu öljy läpi. Tästä kokeilla tiivisti silikoonia tuon. Niin. Mutta sitten siinä on vielä se huohotin reikä, mikä on pakko olla auki. Niin sieltä se puuttuu. Niin mä näen, että se tulee sieltä sitten se on. Niin sulla on ihan nakkena kun tunnistimet tässä. Joo, ei ole käytössä, mutta se, että mulla haaveilu, että mä vaihtaisin se vakiomoottorin tähän joskus, niin sitten voisi käyttää. On se tuo mekaa kyllä hauska, kun se saa vaikka mitään. Mutta nykyään kyllä voisi saatana vakio siemensille, niin tähän melkein samat jutut. Se on pikkusen hankalampi säätää, koska sä saat suoraan sä et voi livenä muokata tuota karttoja. Niin, että jälkeenpäin. Niin. Se on, se on aika, saa olla tarkalleen kun laitettu ne kartat, niin kun uskaltaa veon käydä ottaa. Mutta sehän periaatteessa, jos sä tuolla mekalla sä jäät sen hyvän kartan ja sen kopioit. Ei se kato ihan erilainen. Se on ihan erillinen. Mutta se, että vauhtiperän pultit pistin 10 Newtonin momenttiin ihan ulkomuistista. 105 tai 120 taisi olla oikea arvo, mutta nyt meni näin. On se sentään tuo homo kytki siinä. Tää painease.
Petri Epesiek. Kytkihän sulla on sama vissiin kuin mulla se levy. Onko? Joo, levy on sama. Se asetelma. Asetelma vauhtissa. Sullahan on kans samat takanaskalit tuo. Niin on. Sääntöihin. Tunnusti se ainakin, että paremmin piti mitä viime kesänä, kun sehän rääpi kakkosella sotiin kyllä sinne. Oli. Vittu. Paljon se oli kevyempi sulle tuo vauhtis? No mitä mä oon käytännössä kiloa. Ei siitä mitään hyvää. Katsotaan, kun tää painaa tuolla. Ja sekin jos se paino, niin ei se on tätä tuo ulkokehältä, vaan se on tätä sisäkehältä tai keskeltä, niin ei sitä niin suuri hyöty ole. Tää vauhtipyörä on siis kevyempi, mutta tämä SR-asetelma painaa aivan pituusti. Ja sekin, että kyllähän ei sitä vauhtipyöristäkään voi loputtomia sitä massaa ottaa. Eikö se häviä vääntö? Ei häviä, mutta se on vaan vittu näiden liikkeelle sitten. Sulla on sitä massaa. Niin se ei. Ei yksi tämmönen puutti. Eikö tuossa se? Vittu kun alkaa loppumaan tämä. Katsotaanko se toista purkkia. Enpä osaa. On missä se on ikkunalla? Ikkunalla siinä sinun auton vieressä, jos on. Ei kyllä tänä tällä korrekissa vaikka vittu tarvittiin. No sieltä räpylä. Ei se tälle iltalle kärsä. Vittu kun on mutterit kaikki uusia. Laitetaan tälle iltaan paikalleen tonne autoon tämä homma. No sitten aamulla mä herään aikaisin, niin mä saan niin yksin pistellä jäättyä. Käymme me huomenna vissiin yksi kenkka ajamassa tuolla. Joo, käy. Ei sitä kehtaa ihan yhteen lenkkiin tuossa. Vähän semmoista laajempaa, kun nyt se oli eka, että sinne Niin, päin ja ei sitten pitää- täys kasuveto ja se. Niin ja se pitää hieroa se alapää kohdalle, että se ei saa mulle ja käy ja lähtee. Pitäisköhän mun joutessaan käydä ilta-ajelulla hakkeen viinaa? Missä sitä saa? Juokselta. Niin. Onko se nyt? Jotin 40 litraa sellainen. No niin on siellä. Onko se niin raakasti hörppää? Mä siihen persamittariin en luota. Kun näitähän se oli nollassa silloin. Niin ja se oli Kun valutettiin, niin se oli perkele 10 litraa Se nyt vielä. tyhjää parempi, vaan ei se oikein. On. Se on siis se oikeesti, se nauratti mua ensimmäisen kerran, kun se on se elokuvan homma, kun koputat näin, niin vittu sitten niin enemmän nousee. Kato E30 mittari. Mutta muuten sehän vaikuttaa se heitto siinä lämpöanturissa niin tuohon mittaristonkin. Ei vaikuta. Eikö? Ei se on eri anturi. Se tulee, niin jos se tulee omaan. Sehän on vaan semmonen suuntaan antava sekin. Niin joo. Mut se on hyvä, kun sinä sitä, kato nykyautossa on semmonen, sanoppa nyt, se keskiarvo on sitä arvoa. Et se niinku, jos se vaikka rupeaa ylikuumenemaan, niin se heti nousee se viisari. Eikä se sillä lailla E30 se antaa koko ajan se arvo, mitä se mittaa se. Että jos sulla hyppää lämmöt yhtäkkiä, niin se niin, sanoppa nyt. Sä näet saman tien, siis heti kun se rupeaa moottorissa nousemaan lämmöt, niin se rupeaa se viisarikin nousemaan. Uusissa autoissa se yleensä kerran keittää, kun se vasta sattuu se viisari nousemaan. Mikähän siihenkin on idea, se ettei huoju Se ei kato, kun se ihan huojukkoja se E30 mittari. On se lämpimällä kesäkelillä vähän semmonen pysähtyä, ei kärsissä. Mikä? Sulla on sitten, meillä ei ole vieläkään se, eikö nää tehnyt silloin se holokin? En. Jaa. Siis ei oo semmonen kans mikä Pitäistä. puuttuu, kun tässä on jonkun verran väätetty niitä laatikkoja. Sitten kun näitä ei tarvitse laittaa, niin se tehdään. Sulla on sama laatikko, eikö mitä mulla? Mm. No niin, mene nyt sinne paikalle. Niin, meillä ei tosiaan ole kytkimen kohdistusohjuria, niin joutuu laatikolla tekemään kohdistuksen. Sehän kierrättää koko ajan siitä lauhtimen kautta. Ei. Ei. Siinä on termostaatti sillä hotellossa. Jaa. No siitä. Mitä se maksoi sulla tuo jala? 150. Missä, se ei ole sekin 90 päästään sitten. Eikö se olekin 100? Niin, että sitten kun oikeesti alkaa lämmetä öljyä, niin
Se on se värkki. 100 se. Minäkin haluan. Tuohon passaa, se arvo mihin se tulisi. Joo. Toiselle puolelle, missä on se sumuvalon paikka. Siihen se 4 malli. Tää on ihan näytin. Sitä matoa, että vittu niinku ruostuttaa. On siellä vissiin ihan pikkusen. Ai. Niin sitten huija. Stainless steeliä, kun se on mun kanssa. Vittu. Ei olla kuvat tuolta. Oo. Voi vittu. No ei tää mitään. Näin. Mä kokeilen sit perkeleen pissa, kun jää kyllä kokeilla. Nämä asetelman pultikirjastot nää 25 nytten momenttiin. Se kuulosti pieneltä turpolta silti se. Ei. Sakkaa, kun ei oo semmonen... Aine. Hei, jos se huomenna saadaan hyvin pelaa, niin siellä pitää parata se aika sinne. Joo. Ja ei muuta kuin loota paikalla. Tai jotakin taisi unohtua. Niin vieläkin jäähän vittu pois, että mä tein. Joo. Tämän jälkeen nostettiinkin jo moottori auton kelille ennen kannen asennusta, koska E30 koneohone on niin ahdas, että homma onnistuu ilman kantta huomattavasti helpommin. Mutta lopetetaanpa tällä kertaa ja tehdään moottorin loppuun kasaminen seuraavassa osassa.